Moikka. Moikka. Mitäs sulle kuuluu? Kuuluu oikein hyvää, kiitos. Mikäs tässä kesää vietellessä, töitä tehdessä ja kaikki on reilas, kyllä. Sä oot nyt juontamassa täällä kekkereillä, miltä se tuntuu? No aika haastavalta voisiko sanoa näin ihan suoraan, että toista vuotta joo, ja Ile soitti mulle nyt tuossa joku sen aika sitten, että vedit viime vuonna niin hyvin, että tuu uudestaan. Että kai se on joku sitten semmoinen kunniaosoitus sitä, että se meni viime vuonna niin hyvin, että kannatti tulla uudestaan. Käsikirjoitustahan tälle ei ole tehty minkäänlaista, että se käsikirjoitus syntyy tuossa illan aikana. Sen takia tämä on vähän haastavaa. Mutta se on toisaalta rentoa. No se on rentoa joo, että se kaikki mitä syntyy, niin se syntyy hetkessä. Ja mä pongaan tuosta illan aikana artisteja, laulajia, bändejä, mitä tulee paikan päälle. Ja sitten otan vihkon esille ja sanon, että okei, tee sinne, että sitten 8:00. Et mennään vähän sillä niin kuin non-stoppina koko ajan. No mitä musiikkirintamalle kuuluu? Oikein hyvää kuuluu, että itse asiassa ollaan tehty vähän uutta musaa ja uusi sinkku tulee tässä ihan nyt näinä viikkoina esille ja laulan sen itsekin täällä vielä tänään. Ja mihin aikaan? No ei, mä sanoin Ilelle, kun se äsken kysyi, että koska sä vedät sen oman biisin, sitten kun tulee semmoinen rako jossain kohtaa, että tänään tämän illan aikana en osaa sen. Mut joo, ihan hyvää kuuluu ja keikkarintamalla on oikein vilkasta ja nyt myydään jo kovaa kyytiä niin kuin ensi kesää ja ensi syksy on tosi tiukka. Että ja sillä vähän tehdään uuttakin, että mennään sitten ensi syksynä tuonne Seinäjoen kaupunginteatteriin revyytä tekemään. Niin tulee mielenkiintoista. Vähän... Joo, sinne tulee tämmöinen Paula Koivuniemen biiseihin perustuva 100 kesää 1000 yötä niminen revy. Niin sitä mennään sitten tekemään ja se työllistää meidän ensi syksyn aika vahvasti sitten siellä. Ketä muita siihen revyyseen kuuluu esityjen? No siis mä oon ainut niin kuin vieraileva näyttelijä, laulaja siinä, että tai laulava näyttelijä, ehkä niin päin, että muut on teatterin omaa henkilökuntaa. Sitten mun bändi on, sit mä sain puhuttaa mun bändi sitten teatterin house-bändiksi siihen prokkikseen, että pojat työllistyy sitten sitä kautta, että me ollaan sitten mun bändin kanssa kokonaisuudessaan siellä sitten lavalla. No montako keikkaa vuodessa nyt tulee plakkariin sitten? Mä aika harvoin niitä lasken ihan, mutta mä veikkaan, että tänä vuonna tulee joku... No ei se kaukana 200 varmaan ole. Et 180-200, siinä välillä se varmaan liikkuu nyt niin kuin, jos otetaan tämä koko vuosi. No miten, onko musiikki kuulunut aina sun elämään? No on se kuulunut, mutta itse asiassa mä jotenkin tavallaan kumminkin niin kuin heräsin vasta kauhean myöhään sitten niin kuin oikein tosissani siihen, että olen mä tykännyt aina musiikkia kuunnella ja laulanut tavallaan enemmän suihkussa ja autossa ja yksikseni, mutta sitten mä olin aika varttunut jo sitten, kun mä rupesin oikein esiintymään. Et mä olin parikymppinen jo silloin, kun mä oon tehnyt niin kuin ensimmäisen oikein semmoisen virallisen keikan. Ehditkö sä tehdä sellaista ihan tavallista työtä välillä? Ehin, joo. Siis mä tein 6 vuotta, olin autokauppiaana ja sitten mähän kouluttaudun myöskin hoitoalalla, että mä oon tehnyt lähihoitajan töitä myöskin sitten 6 vuotta. Et kyllä mä oon tehnyt semmoista ihan normaalia arkeakin. On tämmöisiä 6 vuoden periodeja. Näköjään elämä menee 6 vuoden sykleissä, että saa nähdä mitä sitten seuraava 6-vuotinen tuo tullessaan. No mitä se voisi tuoda tullessaan? Mä oon miettinyt sitä monesti, että kun tää on mennyt tämmöinen niin 6 vuoden sykleissä, että mikä se voisi olla, mutta en mä osaa vielä vastata siihen, että mulla tulee nyt tangoista, siitä kun mä voitin, niin mulla tulee nyt 3 vuotta. Että katsotaan nyt toinen 3 vuotta ja sitten ollaan se 6 vuoden kynnyksellä, että mitä sitten tapahtuu. En minä tiedä. Vaihtuuko musiikkityyli? Ja sehän vaihtuu tavallaan tietyllä lailla koko ajan. Totta kai tanssikenressä pysytään ja iskelmäkenressä pysytään, mutta uusia vivahteita, uusia juttuja haetaan koko ajan. Se ei varmaan tapahdu niin kuin kauhean radikaalisti sillä, että nyt lähdetään. No mikä sen tietää? Eihän sitä voi suoraan sanoa, mutta ei se varmaan sillä lailla niin ihan kokonaan vaihdu. Että ehkä... En mä tiedä. Mua kiehtoo kauheasti toi teatterimaailma, että ehkä sieltä puolelta voisi tulla niinku puhetyö. Mua kiinnostaa kauheasti tehdä niinku puhetyötä myöskin tämän laulutyön ohella. Että ehkä sen takia mä oon ajautunut tännekin tänään, että mä tykkään myöskin ja pystyn myöskin toimimaan puhuen lavalla. Että. Ehkä sä sit juonat joskus ne tangomarkkinat. Mene ja tiedä, oonhan mä nytkin siellä jo juontamassa niin kuin sen perjantain TV-konsertti, mikä taltioidaan sitten tulee ulos myöhemmin, niin toista vuotta jo juontamassa sen, että tavallaan niin kuin sitä juontotyötäkin myöskin teen. Että mikä tietää, vaikea sanoa. Katsotaan sitten 3 vuoden päästä. Sitten terveisiä faneille ja ihailijoille. No tietenkin lämpimiä kesäterveisiä ja uikaa hyvin ja syökää paljon makkaraa ja juokaa jaffaa.